Vähän lämpöä. Mä koitan vetää Jonnen osuudet myös. Katsotaan mitä siitä tulee. Nimittäin. Yeah. Mä teen sen mitä mun tehtävä on. Mä meen koska mun mentävä on. Hei! Ei mikään mulle riitä mulle. Ei mikään tunnu miltään enää. Vaasetta kaistaa, hetki koitettiin oikeelle, kaista vaihtaa. Jarrussa normaalin elämän virtaa, laitoin kustosrallin päälle, koitin kerätä virtaa. Mut mitä helvettiä yritän, on koko vauhtiin ja kohtaan yritän. Herra tuonne samatiin kutsut mun nimeen, ja ne hukki täällä haluu kutsut mun nimeen. Kaiken saavan valin mun reissumien saappaa, voin tätä taakkaa. Tän matkan voi vetää tän monen tavan, väli tuntuu kun noi kunssit on. Ei mikään mulle riitä mulle. Ei mikään tunnu miltään enää. Anna mä mene. Kerran löytin sitä mitä etsin. Kaikin keinoin halusin pitää sitä hengissä. Oli teikkailu suurempi. Kesät huumepiin. Jota muskin kun kusan liittyviin unelmiin. Ja vaikka kova mennään täällä aina vaati tuttu rahollin. Semmoista mun pelkäjän paikka. Mut mä ajoin suhteen unnas busseen. Viimeinen yhteen ei tule juhannukseen. Jos itellä toin mut takaisin saada. Ei korjaudu, ei kiinnä haavan. Teinissä saakka oma reitinsä palkaa. Silti väli miettii kuka pelistä salkaa. Herra ei mikään nappaa. Saan rannon neitiä leikillä pakkaa. Anna näiden mallin niin me käytä mua hyväkseen. Ne voi päästä mun sänkyyn muuten sydämeen. Kiitos. Kiitos, kiitos. Lahdessa ollaan tänään. Ollaan näitä äijien kanssa rokattu. Yksi jos toinenkin setti tässä kaupungissa. Yli 10 vuotta mun mukana on ollut TS! Ja tiedättekö, mies joka toi räpin Lahteen, Brady! Morjesta. Nyt tilanteeseen sopiva, kun lämmitetään jengiä. Brady teki viime kesän yhden isoimmista hiteistä. Vedetään se tähän väliin.